La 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 la.
syntyneen tiiän, jolta kyllä toivon pois. Myös tällaista vähän merkempää suomalaisesta hienotaalisesta Vesalalta. Mutta nyt siirrytään sitten sellaiseen ruotsalaiseen, joka tuossa viime vuonna menehtyikin tuossa. On semmoinen kuin Avicii ja häneltä kappaleen Wake Me Up. Scoo. Eli tää on niinku Suomen kovin akustisin soolo.
rappia, suomalaista kovaa settiä, eli Nikki Ankaraa ja Perjantai 13. Pyyveli. It's good. Kiikeltä kuvaan,
tanssin. Smile again, 'cause I know you wanna see me falling.
Okei. Lähdetään vaan heti seuraavaan kappaleeseen pidemmittä tässä mitään puhetta, niin se on tällainen kappale kuin Impossible. Thank you.
Tota noin. Kiitos paljon. Eilen mulle ilmoitettiin tällainen asia, että täällä on Janne, joka täyttää vuosia ja hänelle pitäisi sitten varmaan laulaa, niin missähän tämä kyseinen Janne menee, joka täyttää vuosia. Jos ei hän tässä lähetylle laula, niin lauletaan kuitenkin Jannelle. Paljon onnea, niin laulakaa kaikki mukana. Paljon onnea vaan, paljon onnea. Tietoa, mutta no, jossain hän kuitenkin on, mutta onpahan nyt vedetty synttäribiisi hänelle kuitenkin. Jokse seuraavaksi. Okei, synttäribiisin jälkeen mennään sitten tällaiseen mun oma kappaleeseen, jonka nimi on Hyvältä fotoissa. Seuraavaksi
mitäs se kello kyllä näyttää? Huhhuh, tässähän ei ole vielä mikään kiireellä, iltahan on vielä vuorokin vielä. Onko kaikilla varmasti juotavaa? Muistakaa käydä siellä juotavani yläkerrassa tankkaamassa, Joonaskin siellä kuppi käteen ja äkkiä yläkerrassa. Koska eihän tuosta muuten tule mitään, kun kädet taskussa siinä istuskelee ja miettii, että mistähän sitä viinaa saa. No sitä saa yläkerrasta, niin kannattaa hakea. Kolmen tähden jallupullon juotuaan. Tämä on sitten vasta lopuksi, kun te voitte laulaa sen. Niin, te voitte sitten laulaa sen lopussa meidän kanssa. Okei. Okay. Otetaan sitten seuraava kappale, jos jäpoi sieltä kuin helvetin kova. Helvetin kova JVG ja hehkuu. Mutta ainakin lopuun juotuaan. Onko sinun paljon vielä? Ollaan.
Okei. Okay. Tähän väliin. Tää on meidän... Noin. Kyllä. Mettiin tässä niin kovaa kyytiä, että... Me vedetään meidän illan viimeinen kappaleen. Otetaan Antoni Soolo uudestaan. Vedä Antoni Soolo ennen vipaa biisiä. Ja voisi ottaa sitä olutta hieman siitä pikku... Vedä semmonen niinku, että... Antoni, kuuntele. Vedä semmonen niinku... Et sit lähtee meidän seuraava kappale sitten. Sillä tavalla. Yeah.
tuohon oli kova. Ja vetää pari biisiä vielä tähän vielä loppuun. Sen jälkeen alkaa olla setti lopullaan ja kiitämme paljon, että olette tulleet tänne näin. Ja muistakaa pitää hauskaa sitten vielä senkin jälkeen. Täällä on karaoke auki sen jälkeen, kun tästä lopetellaan. Eli tänne vaan se, kuka uskaltaa tulla laulamaan. Mä uskon, että laululla varmaan ainakin täräyttää pari biisiä, mutta katsotaan, katsotaan. Mutta lähdetään tällaisella biisillä liikkeelle. Kumma sä haluat tehdä? Okei, vetä se. Elikkä 7 years. Sitten vetämään sen verran, kun haluaa laulaa. Jos ei halua, niin ei voi.
mitään, mutta suosittelen laulamaan karaokea, koska se on hieno harrastus. Mutta me kiitämme Antonin kanssa tältä illalta teitä kaikkia. Ja otetaan illan viimeinen kappale ja se on Bon Jovilta Living on a Prayer. Told me you to work out to die.